Olen Anu Narinen Ruokolahdelta, Leijonapitäjästä ja työskentelen keittiömestarina STEP-koulutus Ruokolahdella. Ollaan täällä Pellolta pöytään -hankkeen nimissä nostamassa yrittäjien ja lähituottajien tuotteita esille. Ja Avotulilla tehdään nyt ja kokkaillaan hyvää ruokaa hyvistä raaka-aineista. No minä Ulla Liukkonen, keittiömestari Taipalsaaren vanhana kunnantupalla ja sitten olen myös Etelä-Karjalan ruokalähettiläs. Minulle sydäntä lähellä on tämä eteläkarjalainen ruoka ja sen tuottajat. Ollaan STEP-koulutus Ruokolahden rannassa Avotulilla ja meillä on täällä paikallisia raaka-aineita, lihaa, kalaa, jauhoja ja kaikkia, mitä tästä läheltä ollaan nyt saatu ja saadaan hyvät eväät vielä valmistettua. Täältä tulee nyt ahventa seuraavaksi, mutta possu sisäfidettä on laittu tuossa tulilla ja sitten on keltajuuresta ja raitajuurta. Ja kuhaa liekitettiin äsken tuossa kinillä. Ja siinä on sitten aitoa lepuskaa, perunlepuskaa sen päälle ja kuorttisen kananmunia ja sitten tuommoinen tilli kananmuna päällinen. Ja sitten on kaalia, suippokaalia tuossa notskilla ja ruispullaa, siis rullapullaa. Joo, ja sinne on tarkoitus laittaa sitten tyrni porkkana hilloa ja toiseen sitten survottua puolukkaa, kun on puolukka-aika. Paikallisten tuottajien kanssa toimiminen on tärkeää. Sieltä saadaan puhtaat, laadukkaat raaka-aineet, läheltä tuotettu ja pieni hiilijalanjälki. Kestävä kehitys on osa STEP-koulutusta ja lähiruoka on se, mistä halutaan pitää kiinni. Puhtaat, hyvät raaka-aineet ja tuntee ihmiset, ketkä on sen raaka-aineen takana, missä sitä tuotetaan ja miten sitä tuotetaan. No monesti ajatellaan, että lähiruoka on vaan kotikäyttöä. Mutta kun se sattuu ravintolaan ja siitä saa todella hyvää ruokaa. Ne on todella laadukkaita raaka-aineita. Ne soveltuvat vaikka fine dine ruuaksi. Lähiruoka ja Pellolta pöytään -hanke merkitsee minulle todella paljon. Raaka-aineet ovat puhtaita, laadukkaita ja sitten tiedetään, mistä ne raaka-aineet on lähtenyt. Jatkoon!